katso vaan toiseen suuntaan. Ja muutkin voi tehdä ihan samaa, että katsoo, että se laukka nousee. Katsoo jo, missä on ette. Katsella. Ulko-ohja, ohkeet kiinni. Vähän lyhyempi ohja tarvitaan. Katse. Sisäpohja. Näin. Ihana koululiikke. Käyttäkää kiva hyväkseen tuo, kun te käännätte tuohon kutoselle. Niin menkää tuot vähän kauempaa. Ettei tuu niin tiukkaa. Kukas oli edun jälkeen? Ylli? Näin, katse kauas. Katse kauas. Ja keskelle. Hyvä. Pohjalle. Sisäpohjat kiinni.